Ja ihan tästä vaan katson omasta pelihistoriasta, niin tässä pystytään näkemään, että 157-0 voitettiin toi peli ja peli laski sen breikiksi 156, mikä on vähän erikoinen tietysti määrä, se olisi ollut oikeasti 153 oikein laskettuna freeballin. Isoin maksibreikki on 147, mutta tuon freeballin kanssa olisi ollut 153, koska sinistä lyötiin. Mutta tämä laski 156, eli tavallaan hyperrare, koska se menee yli teoreettisenkin maksimiin, jonkalaisen mun roskalatikkanava oli tehnyt harjoituspelissä jossakin toisessa snookerissa. Mutta nyt itse asiansa. Okei, tervetuloa voiceoverin pariin. Tein tuossa aikaisemmin tästä jo tommosen kiireessä tehdyn pienen voiceoverin, mutta teinkin tämän nyt tästä niin tarkentavasti vielä uudestaan. Nyt tämä, niin kuin, että saadaan tarkka toi breikin määrä. Se jäi vähän epäselväksi aikaisemmin, mikä se breikki on, kun toi pelihän ei laske näitä breikkejä. Eli tilanne on se, että heitin screen capturen päälle, koska tiesin, että mahdollisesti varsin harvinainen lyöntisarja. Niin sanottu free ball situation. Siinä on nyt breikissä kasassa 50 mustassa laatikossa näkyy ja peli näyttää, että pisteet on 51. Eli peli laskee ne hieman eri lailla kuin tässä erikoistilanteessa, kun ne kuuluisi laskea. Eli tilanne alkaa siitä, että vastustaja teki virheen ja ei osunut punaisia ja sitten jäi virheen jälkeen tilanne niin, että minä en nähnyt punaisia palloja, joten silloin tulee niin sanottu free ball situation. Eli mä voin valita, laitanko mä punaisen takaisin vai lyönkö mä sitten jotakin muuta väriä punaisena ja löin ruskean niin kuin punaisena keskelle. Sain valita sen siis tietenkin free ball tilanteessa. Niin hyvin harvinaista, että näin ensinnäkin käy aloitustilanteessa, kun tää ei ole mikään lasten peli. Tää on 66,6 euron peli, koska karkeasti suhteutettuna 100 000 coinsin peli ja pelin niin kuin rahaksi muutettuna, jos sä ostat peliin pelikoinsa ja 150 000, niin se maksaa 99,99, eli 100 000 peli on 66,6 euroa. Ja sitten muut valuutat voi muuntaa siitä. Eli tämä ei ole mikään lasten peli. Eli freeball-tilanteesta löin ruskeana punaisen kulmaa, punaisena ruskean kulmaan, eli ruskea palloa, joka tulkittiin punaisena, koska hän teki virheen ja ei nähnyt näkyviin mitään. Ja sen jälkeen normaali väripallo sen perään, eli yksi ylimääräinen punainen on pöydällä. Ja siitä sitten pakka auki, ja sen jälkeen pelkkää punaista ja mustaa, niin kuin näette, että siellä on punainen, punaisia ja, tai niin kuin ruskea ja sininen, mutta se on niin kuin pre-ball situation, jossa tulkitaan punaiseksi. Näkyy siinä tuossa palloluettelussa. Sen jälkeen löytyy pelkkää punaista ja mustaa, niin kuin näkyy siinä. Ja näkyy siinä pallolistassa. Elikkä, voin sanoa, että tämä on todella harvinaista, että sä teet sen jälkeen niin kuin maksimin tuohon perään, kun se on muutenkin harvinainen. Monilla on tuhansia pelejä näissä ja niillä ei ole yhtäkään maksimia. Joillakin on yksi tai kaksi. Mulla niitä on henkilökohtaisesti tuohon kertynyt tähänkin sarjaan maksimeita, mutta se, että sä teet freeball-tilanteesta sen tuohon noin niin kuin pyytämättä yllättäen maksimin, se on jo sitten vähän eri. Sun pitää oikeasti pystyä tiedä, että sen vielä se harvinaisuus tekee siihen sen paineen, että sä tiedät, että tekemään sen sarjan loppuun ja händläämään sen pallon loppuun. Me katsotaan, kun se breikki loppuun meni, mutta breikin koko oli siis tosiaan 156 pistettä. Mä en tiedä kuinka se laski sen toi peli, mutta se olisi oikeasti niin kuin maksimi, isoin mahdollinen 155 pistettä snookerissa niin kuin tommosen free ball situation. Mä löytyy muuten tää roskalaatikkokanavalta löytyy, täältä roskalaatikkokanavaltahan löytyy jo tommonen yksi vanhan snookeripeli, mikä mä tein. Se on ihan erikoista, että se multiplayissa ja niin kuin oikeassa tilanteessa, oikeassa pelissä. Ja ihan rahanarvoinen pelihän tää olisi, että koensin muuten rahaksi, että ei mikään pellepeli. Mä vastustajat on niin kuin ihan ok kovia. Niin se ei ole mikään oma harjoittelutilanne, vaan se pelitilanne. Niin noita ei ole käytännössä oo nauhalla. Ei sitten missään muodossa, normaalissa snookerissa. Ja tässä on ihan solidi fysiikka ja näin poispäin. Tämmönen pieni voiceover. Siitä sitten lyöntisarja loppuun. Ja niin kuin näette, ennen kuin mennään värityhjennykselle, niin siellä ollaan jo pitkälti sen maagisen 120 breikki. 120 breikki tulee rikki nyt, kun lyödään musta. Elikkä nyt ollaan jo, siellä on yksi väri vielä, siellä on yksi punainen pöydällä. Ja nyt on breikistä mittaa josta 21. Elikkä tässä normaalisti oltaisiin jo värityhjennyksillä. Ja nyt lyödään se viimeinen punainen ja musta. Ja mustan jälkeen breikissä mittaa 129, kun mennään värityhjennyksellä, niin repikää siitä. Elikkä se on 156 tämän pelin tulkinnan mukaan.
vain herra tietää, miten se peli sen laskee, että pelikin meni vähän sekaisin, että se kuuluisi laskea varmaan sen 155 breikin mukaan, niin 153 se kuuluisi olla se oikea breikin koko, kun sinistä löin. Mutta tämä peli tulkii, että se on 156 sillä siisti. Ja jopa se näyttää isompaakin breikkiä tuossa, eli periaatteessa toinen tiedä, mikä toi pistemäärä breikin ero, mä en tiedä, mistä se sen tulkitsi, koska se teki virhepisteet, tuli siitä ja sitten, no, se on ihan kuinka vaan, mutta siinä. Katsokaa siitä lyöntisarja loppu.